siinä sitten Taninan leffat The Grudge 3, Bad Cop eli paha poliisi, Nikolais. Ja sitten otetaan kossua siinä menovedeksi, jotta maistuisi. Ja siinä on vähän tippa kokista. Näin heti aluksi. Ja lähtee siitä niinku pyörii. Ja lomat lähenee, ellei jo alkanutkin, koska ilmestyykä. Ja sieltä sitten vähän karhua. Ja tuossa Sivan kautta poikkesi Lempäälän Siva. Terveisiä Rontille Lempäälää. Mustaa. Mustassa paketista. Hyvä. Joku kysyy, että miksi mä jääkaappiin laitan pahtaria. Mä pistän jääkaappiin perkele sitä, mitä mä haluan. Muovikassit, sätkätopat ja filterikoneet, sun muut on ollut pakkasessa. Ja siis saa semmonen vitsi aikoinaan kaverin kanssa vielä, että oli puoli vuotta hukassa sen sätkäkone, niin sehän löytyi tuolta mun pakkasesta perkele. Sätkäkone. Mikäs siinä? Siinä oli naurusta pitelemistä, mutta ei mitään. Jatketaan harjoitelmia. Pannaan myllyä tulille. Kuso tulille. Kuso kone. Näihin kuvia tunnelmiin.